Tämä on rupeaa kuvaa. Nytkö menee jo? No niin. Kohta alkaa Joren maalauskoulu. Nyt on löytynyt maalari. Tästä ihan naapurista. Heidi. Jep. Hän maalaa minun pakoputken. Tai minun pakoputken, vaan mopon pakoputken siinä. Jumalauta. Ei, mutta ei mitään. Täällä on loistava meininki, täällä on vittu rillit ja kaikki. Täällä on vittu hyvää porukkaa. Meno parhain. Hyvä nuoriso. Ja perkele, niin, on paras jengi, mitä yleensä voi löytyä. Katsotaan sitten, mihin mä joudun tästä muuttaa. Se on nyt toisen asia. Katsotaan, kohta maalataan. Se on siinä.